Moi, mä oon kauppiseeri Amersportilta ja nyt käydään Salomonin alppisuksista läpi naisten Aira 80. Tämä suksi kuuluu monipuolisten rinnesuksien kategoriaan. Joissain katalogeissa puhutaan all mountain suksista, mutta mä vähän vältän sitä sanaa täällä Suomessa, eli puhutaan mieluummin monipuolisista rinnesuksista kaikkiin lumiolosuhteisiin. Suksi on keskeltä 80 millinen, eli käyttäytymiseltään sporttisia suksia vähän rauhallisempi. Suksen erikoisuus on rakenteessa oleva hiilikuitumatto. Tähän mattoon on kudottu sekaan pellavaa. Ja sen pellavan tarkoitus on imeä sieltä rinteestä tulevia värinöitä. Eli täältä ei löydy mitään yksittäistä värinänvaimennuselementtiä, vaan se on se koko suksen mittainen hiilikuitumatto, joka imee sen pellavan ansiosta näitä värinöitä sieltä rinteestä. Tässä on myöskin All Mountain Rocker, joka edesauttaa tämän suksen toimimista epätasaisissa olosuhteissa ja se rauhoittaa ja vakauttaa sitä. Eli loistava valinta hyvälle harrastajalle, aktiivilaskijalle, joka hakee monipuolista suksea kaikkiin olosuhteisiin rinteessä.